Ei sattunut. Hyvä! Ai jaa. Heitä! Lähtee! Ai isin kyllä. Oi se on pidemmällä. Ja Mikko heittovuorossa. No niin. Mistä sä otatkin tosta vaan? Siellä on vapaa tyyli. Ja Tarmo pois työltä. Saapas lähtee! No niin, muistakaa vaihtaa ne sit oikein. Ei, kun lähti sivulle. Eihän toi tärkeä sähkö. Mitä? Saa katsoa jo. Ok. Joo. Tiia! Pyydätkö Tarmon sinne päin, kun minun saattaa lähteä tää ihan yhtä lailla taakse eteenpäin. Saa suojautua. Kannattaa ehkä Riikka ottaa. Sitten. Katsotaan miten pitkälle Riikka lentää. Tyyli oli kyllä tyttömäinen. Tajuttaa aerodynamiikkaa. Niin. Tää kun tomaa. Katsotaan. Tää kun tomaa. Apua varoin. Jonas, nyt lähtee. Okei. Teoriassa oli hyvä. Voiks to viskaa? Jonas sanoi, kun me suunniteltiin, mitä tää merkataan. Tässä on kyse kunniasta. Saithan siellä se heitit. Jonas lähti Puolassa. Joonaksen oli hyvä. Niin kuin sinä sanoi, tää on kunniasta kysymys. Saattoi ikävä kyllä tulla tärisevää kuvaa. Ei haittaa. Hyvä! Ai jaa. Heitä! Lähtee! Ai isin kyllä. Oi se on pidemmällä. Ja Mikko heittovuorossa. No niin. Mistä sä otatkin tosta vaan? Siellä on vapaa tyyli. Ja Tarmo pois työltä. Saapas lähtee! No niin, muistakaa vaihtaa ne sit oikein. Ei, kun lähti sivulle. Eihän toi tärkeä sähkö. Mitä? Saa katsoa jo. Ok. Joo. Tiia! Pyydätkö Tarmon sinne päin, kun minun saattaa lähteä tää ihan yhtä lailla taakse eteenpäin. Saa suojautua. Kannattaa ehkä Riikka ottaa. Sitten. Katsotaan miten pitkälle Riikka lentää. Tyyli oli kyllä tyttömäinen. Tajuttaa aerodynamiikkaa. Niin. Tää kun tomaa. Katsotaan. Tää kun tomaa. Apua varoin. Jonas, nyt lähtee. Okei. Teoriassa oli hyvä. Voiks to viskaa? Jonas sanoi, kun me suunniteltiin, mitä tää merkataan. Tässä on kyse kunniasta. Saithan siellä se heitit. Jonas lähti Puolassa. Joonaksen oli hyvä. Niin kuin sinä sanoi, tää on kunniasta kysymys. Saattoi ikävä kyllä tulla tärisevää kuvaa.